Tervetuloa jälleen Assassin's Creed Roguen pariin. Viime kerralla me tutustuttiin vähän New Yorkin toimintaan. Elikäs mennään meidän laivaan. Ja aloitetaan seuraava tehtävä. Oho. Niin joo, tääkin tyyppi tuli meidän mukaan nytte. Ja tällä kertaa ei välttämättä tuolla niin pitkä episodi, koska mun levytila on vähissä. Joka siis meinaa sitä, että jossain vaiheessa tuo nauhoitus katkeaa. Ja sehän ei ole kauhean hyvä juttu. Joten me tullaan tekemään ehkä yksi tai kaksi tehtävää tän jakson aikana. Colonel waits in Albany. I wonder what he has in mind for us to do next. Us? I thought you just wanted to check in with Monroe. Not sign me up for the army. Not at all, Shay. But I admire the Colonel's ideas and want to make them happen. What kind of ideas? Secure borders, prosperous farms, fair trade. We need those in these wretched colonies. Sounds like a high-minded utopia. It rather does. Want to help make it happen? Colonel Monroe is an intriguing man. And he certainly seems honorable. We'll head for Albany. After that, we'll see. Full sail ahead, lad! Se kyseinen Albany on meidän eessä. Get the main spring! Oho! Jos ei kumminkaan rikottais meidän laivaa ennen sitä. Captain Cormac has the wheel. Noin. Jostain syystä ei äsken yrittänyt telakoitua tohon laituriin. Circumstances. In good health, I see. Thanks to the captain here. Tis a fine vessel, Captain Cormac. Thank you, Colonel Monroe. Master Gist, did you learn more about our conspirators and their new weapons? Well, only that their base of operations is a French fort further downriver. It's a little close for comfort, isn't it? If the French have installed a fort in our territory, they are likely preparing an assault. New York could burn. Will you join us, Master Cormac? No, en tietenkään. Aye. Enough innocents have died already. Might I suggest we improve our vessel? The Morrigan is good, but with a few more supplies, she could be unstoppable. And there's a French outpost nearby I happen to know. I like the sound of that. Me mennään varmaan kiltisti kysymään niiltä, että saadaanko me kamaa. No ei. Mutta hienoa, että me päästään kehittämään meidän laivaa. Ettei tarvi koko ajan katsoa tuo satamassa, että you need to progress further in the story to do this. Captain Zata! What sort of business are the French up to there? Just occupying the territory? It is an economic incursion more than a geographical one. Some of the ruffians are sponsored by enemies. Please ahead, sir! They intend to undermine local authorities. I've heard they steal from civilians and resell essential goods for 10 times the price. It's always the little fella who gets skinned. Little fellow who gets skinned. Kuostaa vähän joltain muulta. There's something in the water or in the whiskey. Now why do you say that, Cormac? Mitä tässä? Aina on vesimiinoja. Mä vähän mietinkin, että miten täällä on näin paljon noita palotynnyreitä. Funny. I thought rich men wanted them to be a place of profit. I am not a rich man, Master Cormac. Money is a means to an end. Not an end in and of itself. Says you. I think it's a fine end to a game of cards. Okei, ne on vissiin taas höpissy, minkä
pitikin. Ja me ollaan jälleen täällä ranskalaisella outpostilla. Mikä tää nyt on? Siinä on rommia. Ja täältä voi löytää kettuja ja susia ilmeisesti. Mutta mä luulen, että metsästämisen sijaan me käydään kolkkaamassa joku. Napataan sen avain. Ja hommataan itsellemme tarvikkeita. Eli periaatteessa on sama kuin Black Flagissa oli niitä ihme varastojen tyhjennyksiä. Jos me vaikka täältä päästään tonne sisälle. Ja avaimen haltija on tuo tyyppi tuolla. Jos me tehdään noin, niin se on tosi huono idea. Mä en oo varma saiko sitä tappaa, mutta mä nyt tein niin. Tuu vaan. Ajaa, sä teetkin noin. Sitten mä teen näin. Ja mä koitin ottaa avainta äsken, mutta se ei jostain syystä toiminut. Sitten mennään ensimmäiselle varetalolle. Tai suomeksi varastolle. Oho, nyt jäi jotain dialogia kuulematta. Se on aina harmi. Teitä tulee lisää, mutta teitä myös kuolee lisää. No, se oli nopeen näköinen käynti. Se niinku vaan kokeili lukkoa ja sit sillä on yhtäkkiä jotain 40 tupakkaa taskussa. Ehkä se löysi näin jostain avaimenreijästä tai jotain, en tiedä. Mutta nyt pitäisi palata kapteenin hyttiin, jossa me voidaan tehdä laivapäivityksiä. Paljon tukkeja. Itse asiassa käydään nappaan tuolta yksi aarre. Mikä ei ole kauhean hyvin piilotettu. Moro. Mitä tossa muuten lukee? Bienvenue. Eli varmaan hyvää joulua. Good show, Shay. Now let's use those materials to give the Morrigan more firepower. We will need more powerful guns before we approach that fort. Go to your cabin to arrange the work. No, mennään suunnittelemaan tänne. Tämä on muuten paljon prameempi, mitä oli silloin. No, missä tahansa muussa laivassa. Tässä muuten näette mun laivan statsit sitten samalla. Mä oon hommannut tänne vissiin harppuunoitakin, ainakin sieltä näyttää.
Ja meillä on niin paljon varastotilaa kuin on mahdollista. Mutta tähän laivan runkoon pitäisi saada vielä 16 000 puntaa. Jos ne siis on vielä puntia, mä en ollenkaan tiedä. Siitä me saadaan lähes 1000. Kiveä me tarvitaan. Näitä me tarvitaan. Mitähän mun oikein piti tehdä täällä sitten? Tuo ei vissiin nyt ollut mitenkään tarpeellista mitenkään muuttaa noita laivan osia, koska meille tuli just uusi tommonen tehtävä. Täällä on vähän eri asuja, mitä Seille voi hommata. Viikinki armori. Vau, aika makee. Completing the Viking Sword Quest. Ai niin, pitää kerätä niitä ihmeen viikinkimiekkoja, mitä me ainakin ekas jaksossa muistaakseni etittiin. Tääkin on aika makee tommonen Eskimo-setti. Hommaa Uplaysta, no en taida. Ora, että mennään taas tekee jotain järkevää vaihteeksi. Onks tässä mun pankki? On. Sit saatiin taas 400 reaalia. Eiku, mä oon vieläkin juuttunut Black Flagia, siis puntaa. Joo, tosiaan kun mä en edes päivittänyt sitä, niin ne varmaan on ihan hädissä. Siis mitä ne tarkoittaa, kun ne puhuu sammakoista? Koko ajan puhuu jostain frogeista. Besides, if we find the fort's commander, the French will surrender, no? Indeed, that is a sensible strategy, but we will have to wear down the fort's defenses first. There's our target, Shane! Otherwise, knock her down just like a game of nine pins! Begin by hitting her towers. Juu, me ollaan... Tai siis, ainakin mä oon ennen... tehnyt näitä... tornin hajottelutehtäviä, että... Jälleen menee samalla periaatteella kuin Black Flagissa, eli väistelet noita mortaareja ja rikot noita torneja. Ei mitenkään erityisen vaikeeta, varsinkaan kun meidän laiva on pikkusen päivitelty. Näköjään muuten pystyy tekemään vahinkoa tällä tykillä, mitä toi jätkä tuossa paukutteli. Millä normaalisti vaan heikkoihin kohtiin ammutaan. Mutta perinteiseen tapaan mennään johonkin tähän laiturin lähelle. Sitten etitään linnoituksen johtaja, tai siis komentaja. Siltä nirri pois ja sitten me ollaan jo selvillä vesillä. Näköjään pitää nämä vartijat tappaa tällä kertaa ensin, että siinä suhteessa vähän erilainen mitä viimeksi. Vähän rahaa mukaan. Toinen lookoutti on tuolla. Tuleekohan muuten toi sana lookout niinku ikään kuin englannin lauseesta varo
tuli vaan miettineeksi. Sitten pitäisi päästä sotahuoneeseen. Ai moi. Mä en teidänkaan nyt jää tappeleen. Mä haluan tuon animuksen palasen tuolta ylhäältä. Tai sitten jään tappeleen. Jos mä en kumminkaan siihen tuleen jäis makaamaan, oisko mitään. Mutta kun nämä animaatiot liikuttaa mua ympäriin sen nyt, niin kävi näin. Jaa. No, sitten vaan uusiksi. Käydään hakemassa se aare nyt, kun kukaan ei ole meidän peräs vielä. Sanoin liian aikaisin. Oikeastaan toi tuli on ollut vaikein vihollinen, mitä mulla on koko Assassin's Creed pelisarjan aikana ollut. Oikeastaan täällä on ihan hyvä olla lähistöllä joku, joka tähtäilee. Saa helposti tapettua noi suuremmat jätkät. Ja nyt otetaan toi arkun sisältö haltuun. Ja. Tuonne puun luokse olisi tarkoitus päästä. Oho. Tota mä en odottanut. Aika jännä. Noi tyypit ei muuten huomannut mitään tossa oveen vartioidessa, että mä menin tänne. It has been so long. Were you on a special mission? Yes. From Achilles. How interesting. Ja sulla on vieläkin kauhea aksentti. Don't make me do this, Lashazar. Assassinate me. I thought that was your specialty. Siis onko tää nyt temppeliherra vai salamurhaaja? Ah, but then I would tell your brothers that you are alive. You have to kill me. Eli tää on vissiin temppeliherra, jolle on väärässä. Koska se puhuu jotain, että your brothers. Mä en nyt oikein ymmärrä, miten tää tappelu kulkee, että välillä se heittää ton tyypin päin pöytiin ja muita, mutta jaa. No, selvittiin siitä. As were you. Tell me, what are you doing inland? Special weapons. Poisonous gases to use against colonial authorities. Mistä muuten toi Shane Arpi on peräsi? Oliko se siitä, kun se putosi sinne mereen vai minne olikaan? Jos joku muistaa, niin kertokaa. Kiinnostaa tämmönen nippelitieto. Mission complete. Okei, ei taas saatu mitään valinnaisia tavoitteita tehtyä, mutta ei se mitään. Sillä me saatiin River Valleyin alue, joka on meidän hallinnassa. Katsotaan, tuleeko tähän vielä katsiini nyt. Lashazar was right. I had no other choice. If the assassins find out I'm alive, they'll come after me.
Alright. Ja me saatiin muuten lisärahaa siitä taas meidän pankkitilille. Mä tossa aikaisemmin varoittelin, että mä en välttämättä kerkeä menee kuin yhden tehtävän, joten mennään Albertaan, tai sitten ei. Okei, unohtakaa äskenen, mennään meidän laivaan. Jos mulla sen verran tilaa olisi, ja jos ei ole, niin mä leikkaan tän vaikka silleen mukavasti. No niin, pois mun ruorista. Kiitos. While you were busy taking down that fort, I happened to stumble upon the treasury. You don't say. It was the damnedest thing. In any case, amongst other things, I found maps and charts detailing various French trade routes. What are you thinking, guest? I thought perhaps we could use them to help the Royal Navy and fill our pockets. I stored these maps in your cabin, Captain, should you wish to use them. No, käydään katsomassa millaisia karttoja se on löytänyt. Ai, tää ihme laivastojuttu on taas mukana. Mä en jaksa näitä oikeastaan edes tehdä. Kai näistä saa rahaa ja kaikkea kivaa sun muuta, mutta ei oo mun juttu. Alright, jatketaan meidän aikaisemman suunnitelman mukaan, eli mennään Albertaan. Albaniin. Ja siellä on semmonen sivutehtävä kuin Assassin Interception, joka me voitais tehdä. Se oli siis toi linnun kuva tuolla minimapissa, jos ette huomannut aikaisemmin. Eli toi kilppastaan sinne. Onkohan muuten hevoset tulossa takas näihin Assassin's-peleihin? Onko kellään käsitystä? Kun mun mielestä Unitissa ei ainakaan ole hevosia. Tai en tiedä. En oo pelannut, niin en oo ihan varma. Kun ainakin Brotherhoodissa oli ja eikös kolmosessakin ollut vielä. Eli ne siis periaatteessa on tässä pelimoottorissa, mutta niitä ei vaan jostain syystä ole käytössä nyt. Ja hienoa, että tossa oli Quick Time eventti, missä me napattiin pulu. Ja meidän pitäisi löytää salamurhauskohde, joka meidän pitää tappamisen sijasta pelastaa. Eli se on tää tyyppi. I am sure it is just a matter of time before we can rid our town of their filthy corruption. Okei. Ja mä äsken pikkusen hämmennyin, että mistä toi tyyppi on, kun mä oon tottunut etsimään punaista tyyppiä tai keltaista tyyppiä siitä meidän tästä näin. Siinä menee keltainen heppu. Se ei vissin ollutkaan salamurhaaja. Ikävää. Siellä on seuraava. Varmaan parempi hoitaa nää pois päiviltä.
Ja jälleen yksi. Jotain 4 jäljellä. Ja tällä kertaa voitais vaan juosta ohi tosta tyypistä. Jos me jäädään tappeleen niiden kaikkien kaa, niin me ei ikinä päästä tästä läpi. Missä se yksi nyt on? Pitäis... Aha, siinähän se on. Kiva, että olit noin lähellä. Ja seuraava potilas on täällä päin. Jos näitä on näin monta, niin miksi ne vaan mei ja tapa sitä muijaa? Kun mäkin juoksentelen täällä ympäri kylää, niin... Luulis, että niillä olisi sen verran järkeä. Ja siinä taas yksi. Vielä viimeinen, niin... Kaikki on hyvin. Onks täällä taas joku semmonen niin sanottu stalker? Okei, me ei kerätä nyt jäämään tähän pelleilemään. Nyt olisi tärkeetä löytää se viimeinen heppu. Siellä se on, ja... Näin. Sit saatiin 1500 puntaa, mikä on oikein mukava pikkuraha. Käydään vielä avaamassa toi arkku. Hoidetaan se stalkeri. Oho! Oishan se pitänyt tajuta, että se oli tuo katolla. Sitten vielä... Hoidellaan teidät. Näin. Ja... Näihin merkkeihin päätetään tää episodi. Pahoittelen, että oli vähän lyhyt. Mutta ensi kerralla lupaan tehdä tästä vähän pidemmän. Kiitos, että katsoit ja toivon mukaan oot myös jatkossa meidän mukana. Mutta se olisi tältä kertaa mun puolestaan morjens.